Terve ja tervetuloa Salakavala kanavan pariin. Mun nimi on Mia ja mä höpöttelen teille täällä True Crimeista. Ensimmäisen kauden aiheena on selvittämättömät henkirikokset Suomessa. Niitähän on. On Tulilahteen, Puudumia, Kylikkisaarta. Mutta mä aloitan näistä vähemmän tunnetuista tapauksista, kun mun mielestä noin ihan hirveästi noin muut esillä. Ja siksi toisekseen mun pitää tarkistaa, että onko niistä nyt ollut mitään, onko niissä tutkimukset vielä tai tutkinta tällä hetkellä kesken, tai onko niistä pidätetty jotain. On vähän pimennossa nuo kuuluisammat jutut. Mä itse tykkään paljon enemmän tämmöisestä ei niin tunnetuista jutuista. Tästä, mitä me tänään tehdään, tai tämä video, henkilö, ketä käsitellään, niin siitä pahuuden jälkeen podcasti teki joku aika sitten jakson. Kannattaa kuunnella, se oli ihan hyvä. Mä teen videon joka toinen torstai, mutta sitten jos mulla tulee muutoksia, mä ilmoitan Instagramissa. Instagramin osoitteen ja sähköpostiosoitteen mä laitan videon alle. Ja samoin kun mä laitan Instagramiin henkilöistä kuvia aina videon päätteeksi, että saadaan ihmisille kasvot. Mun mielestä on paljon mukavampaa niin. Onkohan mulla muuta? Täällä kuuluu välillä ryminä. Nyt kuuluu raktoriääni. Naapuriukko tekee jotain peltohommia. Asutaan siis maalla. Ryminä mikä on, niin se on taas meidän kissat. Niillä on vähän, ei ole mikään hyvin paskakeli ulkona ja ruoka on väärän väristä ja niin poispäin. Mutta aloitellaan. Eli tällä kertaa meillä on jakson aiheena Pirkko Ryhänen. Ja mä tässä seison, että mä heilun jonkun verran, kun mä en osaa olla paikallaan tekemättä mitään. Mun tekisi meillä koko ajan käsillä pyöritellä hivuksia ja kaivaa nenää ja korvaa. Mutta joo. Pirkko Ryhäsen murhaa 5. maaliskuuta 1963 tapahtunut selvittämätön henkirikos, jossa surmattiin suomalainen koululainen Pirkko Inkeri Ryhänen. Murha tapahtui Helsingin Kumpulassa iltamyöhällä Ryhäsen ollessa palaamassa kotiinsa iltakoulusta. Teosta tuomittiin ehdonalaisessa vapaudessa tapahtumahetkellä ollut kirvesmies Torsti Ossian Koskinen 12,5 vuoden kuritushuoneen rangaistukseen. Koskinen ehti kärsiä tuomiostaan 7,5 vuotta, kunnes Pekka Tapio Lappalainen tunnusti tehneensä teon. Koskisen tuomio purettiin ja hän sai rahallisen korvauksen vankilassaoloajastaan. Myöhemmin Lappalainen perui tunnustuksensa oikeudessa ja vapautui syytteistä todisteiden puuttuessa. Miksi mä katon yhteen kohtaan koko ajan, niin mulla on lunttilaput. Mulla on niin huono muisti, että mä en muistaisi mitään ulkoa. Hyvä, että oman nimensä muistaa ja miehen nimeä. Iisalmesta kotoisin ollut Pirkko Ryhänen syntyi 14. huhtikuuta 1946 ja hän työskenteli lastenhoitajana insinööri Esko Räsäsen perheessä ja asui heidän luonaan Koskelantie 25. Hän kävi Kalliossa Hämeentien varrella sijainnutta iltakoulua ja palasi iltaisin kotiinsa Kumpulan kaupunginosan kautta. Tavallisesti Ryhäsen poikaystävä Seppo Lipponen saattoi häntä loppumatkan Hämeentieltä Koskelantielle. Mutta tapahtuma-iltana Ryhänen oli lähtenyt koulusta normaalia aikaisemmin, eikä Lipponen ollut ehtinyt häntä vastaan Hämeentien varteen. Piti välillä juoda. Olen huomannut koronan jälkeen, että suu on koko ajan kuiva. Ihan kun, siis pari sanaa kun sanoo, niin tuntuu kuin olisi kuiva villasukka suussa. Ryhänen oli kääntynyt Hämeentieltä Jyrängöntielle ja päässyt Kumpulan ihotautisairaalan ja Limingantien väliselle kadun osuudelle, kun hänen kimppunsa hyökkäsi noin kello 21.15 mieshenkilö, joka iski Ryhästä puukolla ylävartaroon parikymmentä kertaa. Ryhäsen avunhuutojen paikalle hälyttämät ohikulkijat ehtivät nähdä vain maassa makaavan Ryhäsen luota poistuvan mieshenkilön, pakenevan Limingantieltä katsottuna Jyrängöntien vasemmalla puolella olevaa jyrkkää rinnettä ylöspäin metsikköön. Silminnäkijöiden mukaan hattupäinen mies oli noin 180 senttimetriä pitkä ja pukeutunut tumman päällystakkiin ja suoriin housuihin. Mies oli myös kulkenut toinen olkapää vinosti edellä. Näinkö? Ryhänen oli vielä löydättäessä elossa, mutta kuoli vammoihinsa Marian sairaalan tuotaessa.
Poliisin tutkimuksissa selvisi, että paikalta painut mies oli juossut metsikössä 0,5 kilometrin verran Hämeentien suuntaan, mutta palannut sitten takaisin Jyrängön tielle. Iltakävelyllä ollut pariskunta Oiva ja Lea Mäkelä törmäsi Kumpulan kartanon niin sanotun sillikellarin luona mustaan ulsterin ja eilenhattuun pukeutuneeseen miehen. Siis voiko joku kertoa mulle, tai no voihan mä katsoa tietysti Googlesta, mikä on eilenhattu. Mä oon koittanut miettiä sitä, että mikä se on. Hattu. Joka halusi tietää, missä hän oli sillä hetkellä ja missä oli lähin puhelinkoppi. Mies oli vaikuttanut sivistyneeltä ja oli nähtävästi nauttinut jonkin verran alkoholia. Tapaamishetkellä ensimmäiset hälytysajoneuvot olivat olleet tulossa Ryhäsen surmapaikalle. Tässä välillä jos vilahtaa jotain vaaleita, niin ne on vaan mun lunttilaput, mitkä ei meinaa pysyä pystyssä. Jyrängöntie ja Kumpula yleensä oli 60-luvun alussa levotonta aluetta, jolla sijaitsi tilapäisiä parakkiasumuksia. Kuorma-auto, missä oli lantakuorma tai jotain. Siis asutaan edelleen maalla. Ja siellä harjoitettiin myös pimeän viinanmyyntiä. Nykyisin alueella sijaitsee Helsingin yliopiston matemaattis-luonnontieteellinen kampus. Torsti Ossian Koskinen oli Kumpulan alueella asunut useisiin yleensä pienehköihin rikoksiin aiemmin syyllistynyt alkoholisoitunut kirvesmies. Ja hän oli tapahtuma-aikaan keväällä 63 ehdonalaisessa vapaudessa. Vahvassa humalassa ollut Koskinen oli kulkenut naisystävänsä Ester Dagmar-Niemisen kanssa noin tuntia ennen Ryhäsen puukotusta noin 300 metrin päässä Kustaa Vaasantien ja Elannon läheltä ja joutunut sanaharkkaan kadulla seisoskelleen kolmen lättähattu nuorukaisen kanssa. On melekoneen sana, lättähattu. Onko se sitten niinku pienhattu vai mikä se on? Mulla on nämä hatut vähän hukassa. Koskinen raapaisi veitsellä poskeen yhtä nuorista, autonkuljettaja Rainer Tunelaa, ja pakeni sitten poliisin myöhemmin esittämän teorian mukaan paikalta samaan metsikköön, joka rajautui lännessä Jyrängöntiehen. Muut ryhmässä olleet nuoret olivat sitten lähteneet ajamaan takaa Koskista, mutta eivät tavoittaneet tätä. Yksi takaajajista oli pukeutunut samantapaisiin vaatteisiin kuin Pirkko Ryhänen. Mä en oikein tiedä, mihin tämä nyt liittyy. Ah, aivan, nyt mä tiedänkin. Se selviäteli jo. Myöhemmin poliisitutkimuksissa alettiin pitää mahdollisena, että humalassa ollut Koskinen olisi Jyrängöntieltä tultuaan luullut pimeässä pitkiin hiihtohousuihin ja puolipitkään tummansiniseen toppatakkiin pukeutunutta Ryhästä yhdeksi takaajajistaan. Ryhänen oli vartaloltaan tanakka ja hänellä oli lyhyeksi leikatut hiukset, joten tämä seikka olisi saattanut erehdyttää Koskista luulemaan häntä pojaksi. Tähän se liittyi, että kun oli yhdellä pojalla Pirkko Ryhäsen tyyliset vaatteet. Tällä perusteella oikeus katsoi Koskisella olleen motiivin surmantekoon ja hänet tuomittiin tahallisesta taposta kuritushuoneeseen 12,5 vuodeksi. Kuulustelussa Koskinen itse kertoi hakeneensa Veitsen lähellä olleesta niin sanotusta Jussin mökistä ja hän asui naisystävänsä kanssa sen jälkeen, jossa hän asui naisystävänsä kanssa sen jälkeen, kun lättähatut olivat alkaneet ahdistella hänen naisystävänsä. Koskinen oli sitten palannut Veitsen kanssa ja raapaissut sillä yhtä lättähattua poskeen, jolloin pojat olivat lähteneet pakoon. Tämän jälkeen Koskinen oli mennyt naisystävänsä kanssa mökkiin, mutta lähtenyt sitten noin kello 20.50 hakemaan pimeää viinapulloa niin sanotulta mustalaisvannin mökiltä, jonne hän saapui noin kello 21.30. Hän palasi sieltä noin kello 22 erään Pena-nimisen peltisepän kanssa. On siinäkin hyvä nimi, Pena Peltiseppä. Hyvin tointuu. Koskinen ei muistanut mitään 20.50-21.30 välisestä ajasta, jolloin Ryhänen oli surmattu. Koskisen syyllisyyttä vastaan olivat seuraavat seikat. 1. Koskiselle tapahtuma-iltana ollut vaatetus muistutti surmapaikalta paenneen miehen vaatetusta, mutta alueella oli nähty liikkuvan myös muitakin samantapaisiin vaatteisiin pukeutuneita miehiä. 2. Surmapaikan läheltä mäen rinteestä löytynyt jalanjälki ei sopinut Koskisen käyttämiin kenkiin. 3. Ryhäsen surma tehtiin puukolla, kun taas Koskinen käytti keittiöveitsiä kahakoidessaan lättähattujen kanssa.
Neljä. Mäkelän pariskunta ei tunnistanut Koskista sillikellarin luona tapaamakseen mieheksi. 5. Koskisen vaatteesta löytyi vain vähän verta, joka saattoi olla peräisin yhteenotosta lättähattujen kanssa. 6. Koskinen tunsi hyvin alueen, joten hän olisi tuskin jäänyt harhailemaan metsikön ja kysellyt paikkansa tapaamiltaan ihmisiltä. Kyllä mä kuvittelisin, että jos sä jonkun niin kuin surmaat veitsellä, lyöt sitä monta kertaa veitsellä, niin kyllä sitä lentää verta vähän enemmän kuin pien tippa. Koskisen tuomion perusteluita pidettiin jo alun perin puutteellisina, ja tuomion purku sai lisää vauhtia, kun varastomies Pekka Tapio Lappalainen tunnusti tehneensä teon. Myöhemmin Lappalainen tosin perui tunnustuksensa, mutta tämä ei vaikuttanut Koskisen tuomion purkamiseen marraskuussa 1970. Lappalainen oli samanikäinen kuin Ryhänen, ja rikospäivänä hän oli ollut putkassa Tinnerihuvalasta selviämässä. Myös Lappalaisen tuolloin käyttämä vaatetus, pusero ja mahdollisesti pipo oli ollut erilainen kuin silminnäkijöiden rikospaikalla havaitsemalla miehellä. Ja hän oli lisäksi pienikokoinen ja ruumiin rakenteeltaan hintelä, tosin kuin silminnäkijöiden havaitsema mies. Pirkko Ryhäsen surma on edelleen selvittämättä. Koskinen vapautui vankilasta 1. joulukuuta 1970 ja hän sai 93 290 markkaa, eli yli 100 000 euroa korvauksia vankilassaoloajastaan. Alkoholismista kärsinyt Koskinen käytti rahat kertoman mukaan 8 kuukaudessa. Viimeisinä elinvuosinaan Koskinen onnistui pääsemään irti alkoholista pitkiksi ajoiksi ja hän eli silloin täysin normaalia elämää. Noi, siinä oli Pirkko Ryhäsen tarina. Mitä mieltä oot? Tekikö sen Koskinen? Lappalainen? Joku muu? Täysin tuntematon ihminen. Mä en usko itse henkilökohtaisesti Koskisen enkä Lappalaisen kummankaan tehneet sitä, että se on joku muu. Joo, tosiaan mä laitan Instagramiin kuvia ja videon alle tulee Instagram-tili ja sähköposti. Voi olla yhteydessä, jos tulee jotain mieleen. Ja pidetään kommentointi mielellään asiallisena, ei mitään trollauksia. Niitä on ihan tarpeeksi netissä. Mutta nähdään kuullaan. Mä sanon aina nähdään. Kuullaan, tai no nähdään me. Herra Jumala, mitä mä nyt höpötän. Nähdään ja kuullaan 2 viikon päästä taas. Selvä. See you!